kiitoksia ja terveiset Kanta-Hämeestä myös sinne etäkatsomoihin ja kiitos kutsusta tulla kertoa vähän Hämeen Setlementin toiminnasta. Ennen kuin mä menen varsinaiseen toimintaan, niin mä ihan lyhyesti kerron vähän taustaa teille. Eli Setlementti-liike on aikanaan lähtenyt Lontoon slummeista opiskelijoiden aloitteesta ja on nykyään globaali iso toimija. Meiltä katsottuna ehkä eksoottisin setlementti taitaa olla Bahamasaarilla. Suomessa setlementit on ollut 100 vuotta. Tällä hetkellä reilu 40 itsenäistä setlementtiliikettä, yhdistystä, näette täällä paikat, missä on. 5000 työntekijää ja tuhansia vapaaehtoisia mukana toiminnassa. Setlementtiliike tekee hyvin paljon erilaisilla toimialoilla, kuten näette, asumisesta päihde- ja mielenterveysasioihin, kansalaistoiminnasta laajaan palvelutuotantoon, eri ikäisille, eri elämäntilanteissa oleville ihmisille. Lisäksi setlementeillä on laaja opistoverkosto. Ja mä tuun nyt täältä Hämeen Setlementistä, jonka toimintaa teille tänään vähän kerron. Me vietetään 20V-synttäreitä tänä vuonna. Tällä viikolla on kahvia juotu. Ollaan kasvettu muutamassa vuodessa semmoisesta 10 hengen paikallisesta yhdistyksestä maakunnalliseksi toimijaksi. 35 työntekijää, tällä hetkellä 6 toimipistettä, reilu 1 000 000 budjetti. Käsitteistä tässä on puhuttu jo, mutta mä otan kanssa tässä meidän näkökulmasta pari käsitettä lyhyesti. Nämä on katsottu siltä näkökulmalta, eli miten me tehdään siellä siinä käytännön työssä. Ja nämä näkyy, tämä osallisuus ja kotoutuminen. Aaro Harjo on hyvin kuvannut sitä mukanaolon tunnetta ja osallisuutta siinä lähiympäristössä ja luonnollisesti koko tässä yhteiskunnassa. Ja sitten tämä kaksisuuntainen kotoutuminen, vuorovaikutusta nimenomaan siinä arkielämän tilanteissa. Meille kuitenkin keskeistä suurimmalle osalle on se, että miten se arki sujuu. Oma työ, opiskelu, lasten koulut, päiväkodit, terveydenhuoltoharrastukset, sosiaaliset verkostot, ystävät ja vaikuttaminen siellä omassa asuinympäristössä. Ja lisäksi luonnollisesti kansalaisjärjestön näkökulmasta se merkityksellinen tekeminen. Ennen kuin mä menen vielä noihin varsinaisiin meidän teemoihin, niin haluan nostaa muutaman semmoisen yleisen Hämeen Setlementin toimintaperiaatteen, joka kulkee meillä läpi meidän toiminnan. Ei nyt vain maahanmuuttajatyöhön liittyen, vaan on meidän ihan yleisiä periaatteita. Eli ensimmäinen on tämä yksilöllinen kohtaaminen, joka on tullut tässä jo useampaan kertaan. Meillä on myös ajatuksena aina katsoa sen ihmisen tilanne yksilöllisesti. Maahanmuuttajia ei voida niputtaa yhteen nippuun, vaan siellä on hyvin erilaisia taustoja, perhetilanteita ja niin edelleen. Toinen on tämä tarvelähtöisyys ja oikeanlaisen toiminnan toteuttaminen, ja siihen pyritään sillä, että kohderyhmiä kuullaan mahdollisimman paljon, eli on mukana kaikessa toiminnan eri vaiheissa. Mä oon ottanut tähän pienen lainauksen piakkoin valmistuvasta opinnäytetyöstä tuolta Hämeen ammattikorkeakoulusta, jossa on haastateltu hämeenlinnalaisia maahanmuuttajataustaisia ja kyselty heidän tuntojaan. Eli on välillä sitä tunnetta, että puhutaan ja sanotaan, mutta ei tapahdu mitään. Ja se on varmaan myös ei koske vain maahanmuuttajia silloin tällöin. Hyvien käytäntöjen hyödyntäminen, sitä voitaisiin mun mielestä tehdä paljon enemmän Suomessa. Meillä on todella paljon kehitelty kaikenlaista ja kehitetään koko ajan. Pyöriä keksitään joskus vähän uudestaankin. Tässä mun esityksessä tuutte näkemään jatkossa, minkälaisia yhteistyökuvioita me tehdään ja ollaan otettu muualta valmiita hyviä käytäntöjä meille tai sitten kehitetään yhdessä niitä edelleen meille sopivaksi. Yksi meidän periaate on sellainen, että ketään ihmistä ei tulisi jättää tyhjän päälle. Eli jos me ei pystytä tarjoamaan tukea, apua, osallistumisen mahdollisuutta, niin mietitään yhdessä seuraavaa steppiä. Ja sitten meidän yksi periaate, että meillä on käytännössä kaikki ryhmät avoimia, eli meillä ei varsinaisesti ole maahanmuuttajille omia ryhmiä, vaan oli toiminta, miestoimintaa, senioritoimintaa ja niin edelleen, niin se on avointa toimintaa. Ja siihen voi osallistua kaikki, jotka kokevat sen mielekkääksi. Mä en nyt käy meidän kaikkia toimintoja läpi, meillä on aika paljon kaikenlaista tähän päivän aiheeseen liittyvää, mutta mä oon kerännyt muutaman teeman alle, semmoisia, joita me ehkä nähdään nyt keskeisenä meidän työn osalta ja jota me tehdään maahanmuuttajien osallisuuden ja kotouttamisen edistämiseksi. Ensimmäinen on luonnollisesti kieli. Se on hyvin tärkeä.
osallisuuden ja myös kotoutumisen näkökulmasta. Settlementti ei järjestä varsinaisesti kotoutumiskoulutusta, mutta meillä on tämmöisiä tukevia suomen kielen ryhmiä. Niitä on useita viikossa ja lisäksi meillä on keskustelukerhoja. Ne on kaikki avoimia ja niissä on nimenomaan ajatuksena myös yhteiskuntatiedon ja erilaisten teemojen yhdistysten esittely ja muiden kautta saada tietoa maahanmuuttajataustaisille. Kaikissa ryhmissä on aina apuohjaajia, meidän vapaaehtoisia, harjoittelijoita, opiskelijoita, työkokeilijoita ja niin edelleen, jotta syntyy pienryhmätyöskentelyä, keskustelua ja niitä kohtaamisia. Toinen tärkeä on työ ja opiskelu. Meillä on useamman vuoden ollut tämmöinen työpolkupalvelu, joka alkoi Hämeenlinnasta. Nyt se on levinnyt nopealla tahdilla Forssaan ja Lahteen. Ja siinä on ajatuksena, meidän työhönvalmentajat ovat sekä asiakkaiden että työnantajien tukena yksilöllisesti aina kunkin tilanteen mukaan. Tarkoituksena on lyhyiden työkokeilujaksojen kautta edistää maahanmuuttajien työllistymistä. Tuossa on vähän tilastoja, näette. Siellä on tehty erittäin hyvää tulosta, kymmeniä työpaikkoja. Näistä on suurin osa yksityiselle sektorille ja hyvin erilaisiin tehtäviin, tuotannollisista tehtävistä asiantuntijatehtäviin asti. Kouluihin opiskelemaan on myös ohjattu aika paljon porukkaa, lähinnä ammatti- ja perustutkintoja suorittaa. Muutamia on ammattikorkeakouluun myös. Meillä on useita eri kokoisten yritysten kanssa tehtyjä yhteistyösopimuksia, joilla sit saadaan edistettyä vielä paremmin tätä maahanmuuttajien työllistymistä. Ja me kehitetään yhdessä yritysten kanssa tätä koko ajan. Tässä kohtaa mä haluan nostaa tuon kuntouttavan työtoiminnan. Se on välillä parjattukin toimintamalli, mutta se on erittäin hyvä palvelu tietyissä tilanteissa oleville ihmisille, koska siinä pystytään antamaan kokonaisvaltaista ohjausta, katsoa ne yksilölliset tilanteet ja myös tehdä ne yksilölliset tavoitteet. Ja meillä on kokemusta esimerkiksi nuorten, myös maahanmuuttajataustaisten nuorten, hyvästä jatkopolutuksesta tämän kuntouttavan työtoiminnan kautta. Mutta se tulee olla hyvin tavoitteellista, jotta se toimii. Sitten mä halusin nostaa meidän yhden perustoiminnan. Tämä kohtaamispaikkatoiminta on ollut meillä siitä asti, kun settlementti on perustettu Hämeenlinnaan. Ja tuossa näette vähän puolen vuoden tilastoa, niin kysyntä on edelleen hyvin tarpeellinen. Eli me ei tehdä viranomaistyötä, vaan viranomaisia tukevaa järjestölähtöistä neuvontatyötä. Hämeenlinnan kaupungin kanssa tehdään tiivistä yhteistyötä tässä roolituksessa ja mitä kumpikin tekee. Mä oon tuohon laittanut joitain aiheita ja sitten näitä suurimpia tällä hetkellä lähtömaita, mistä meille tulee kävijöitä. Tämä toiminta aina hyvin heijastaa sitä, mikä on yhteiskunnallinen tilanne. Eli nyt näkee, kun on turvapaikanhakijatilanne ollut päällä, niin meillä on oleskeluluvat, perheyhdistämiset on hyvin suuressa osassa. Ja sitten näkee myös, mistä lähtömaista suurin osa meidän kävijöistä tulee. Toki myös muista. Se on samalla olohuone, eli sinne voi tulla vaan kahvittelemaan, juttelemaan, kertoa niitä ideoitaan. Ja meillä on kohtaamispaikkaa, meillä on Hämeenlinnassa kumppanuustalolla ja lisäksi kaksi lähiökeskusta. Joka päivä ovat auki. Sitten tämän kansalaisyhteiskunnan teeman halusin nostaa, koska tämä on varmaan jokaisen kolmannen sektorin toimijan yksi, vahvistaa ja ylläpitää tätä meidän kansalaisyhteiskuntaa. Hämeen settlementillä on jo vuosia ollut järjestöyhteistyön koordinoinnin rooli Hämeenlinnan seudulla, ja nyt se on tullut sitten maakunnalliseksi. Saimme STEAlta tämmöinen järjestö 2.0 rahoituksen 3,5 vuoden hankkeen, jonka myötä saatiin Forssan seudulle ja Riihimäen seudulle myös työntekijät. Eli nyt nimenomaan siinä on tarkoituksena vahvistaa järjestöjen roolia tässä tulevassa sote-maakuntauudistuksessa, miltä se sitten aikanaan näyttääkin. Tuon Silta-yhteistyöverkoston haluaisin siinä mielessä mainita, että Hämeenlinnan seudulla on kehitetty tämmöinen verkostomainen yhteistyö. Ei ole erillistä organisaatiota, vaan nimenomaan verkosto, jossa on sote-järjestöjen lisäksi laaja skaala liikunta, kulttuuri, taide, kyläyhdistyksiä, asukusyhdistyksiä ja niin edelleen. Ja lisäksi kaikki kunnat ovat nimenneet sinne oman edustajansa, jolloin se on nimenomaan nyt yhtenä tarkoituksena tämän kolmannen sektorin ja julkisen sektorin yhteistyön tiivistäminen.
Moniheli ry:n kanssa tehdään paljon yhteistyötä liittyen vaaleihin, äänestämiseen, suomalaiseen demokraattiseen järjestelmään. Ja tästä haluaisin vielä ehkä nostaa tuo maahanmuuttajien omat yhdistykset. Niin toivottavaa kuin onkin, että maahanmuuttajat olisivat näissä meidän nykyisissä yhdistyksissä mukana, niin myös heille ne omat yhdistykset rinnalle. Me ollaan Pakolaisavun järjestö Hautomaan kanssa Hämeenlinnassa tätä yritetty edistää, mutta siellä seudulla on vielä ainakin huonosti perustettu yhdistyksiä, eli ei ole juuri maahanmuuttajien omia yhdistyksiä. Jotta te saisitte vähän vielä lihaa luiden ympärille, niin mä oon vähän tuohon nyt listannut meidän toimintamuotoja. Tässä ei tosiaankaan ole kaikki, mutta mä ehkä siltä kantilta, mitkä nyt tämän päivän aiheen teemoilta voisi olla nytten jollain lailla oleellisia. Samalla te näette tästä, että me pystytään tarjoamaan aikamoinen setti erilaista vertaistukea ynnä muuta jo pelkästään settlementin sisällä, plus sitten mitä tehdään muiden yhdistysten kanssa yhteistyössä. Tästä mä haluaisin ehkä nostaa tuon vertaisohjaajat. Me ollaan tuon kasvokkaan mallin pohjalta koulutettu reilu 20 henkilöä, eli kyseessä on eri kulttuuri- ja kielitaustoista tulevat henkilöt, jotka on jonkin aikaa asunut jo Suomessa ja on suomen kielen osaamista. He toimii vertaisohjaajina ryhmissä. Plus me ollaan myös hyödynnytty heitä tämmöisenä matalan kynnyksen tulkkausapuna esimerkiksi meidän kohtaamispaikassa. He ovat työsuhteessa, eli saavat palkkaa, jolloin tulee myös tämä suomalainen työelämä tutuksi ja työkokemusta sitä myötä. Me ollaan edelleen kehittämässä tätä toimintamallia. Meillä on semmoinen hanke STE ja THL rahoitteinen kuin yhteistyötä ja ohjausta. Ja ensi vuonna Hämeenlinnan kaupungin terveyspalveluiden kanssa näistä vertaisohjaajista on tarkoitus edelleen kouluttaa liikuntapuolen ohjaamiseen nimenomaan maahanmuuttajataustasta väestöä ajatellen. Sitten mä oon jonkin verran listannut meidän tapahtumia ja tilaisuuksia. Niitä on lukematon määrä ja niitä tulee erilaisia. Ja ne on juuri semmoisia, joihin pystytään nopeasti reagoimaan tarpeen mukaan, kiinnostuksen mukaan järjestämään. Niitä tehdään paljon. Sitten mä oon vielä listannut joitain hankkeita, joissa me ollaan mukana, jotka liippaa tätä päivän aihetta, eli tätä osallisuutta ja kotoutumista. Eli näette, että niitä on useita, tässä ei edes ole kaikkia. Ja nämä on nyt ajateltu niin, että jonkinlainen rooli meillä Hämeen settlementillä, eli joko olla osatoteuttajana tai sitten olla ohjausryhmässä asiakasohjausmarkkinointityössä mukana. Näette, että on paljon. Ja sitten mä oon laittanut pari tämmöistä pientä kokeilua, pilottia, joita me tehdään, josta mä ehkä sitten lyhyesti vielä teille. Tästä hankemaailmasta mä halusin sen verran tässä tätä rahoitusrakentaa tuoda esiin. Hankkeet on hyviä, mutta ne on usein kuitenkin, ne on aika raskaita laittaa pystyyn, niissä on raskas hankehallinto, ne tulee viiveellä, voi olla melkein vuosi siitä, ennen kuin päästään aloittamaan, kun on hankehakemus jätetty. Ja sitten tulee se ongelma, kun se hanke loppuu, että miten ne tulokset ja se juurruttaminen. Niin sen rinnalle olisi toivottavaa, että saataisiin vielä enemmän muunlaisia rahoituksia. Vähän pidempiaikaisia kehittämisen näkökulmasta myös. Ja kun niitä hyviä käytäntöjä saadaan tehtyä, niin niiden jatkuvuus. Niin kuin meillä on esimerkiksi nyt tämä työpolku, joka tekee erittäin hyvää tulosta. Ja sitten toisaalta, että saataisiin sellaisia rahoituksia, jotka olisivat ketteriä nopeita tähän kokeiluun. Meillä puhutaan jo tästä kokeilukulttuurista aika paljon, mutta että se saataisiin käytäntöön, niin tarvittaisiin myös siellä rahoituskentällä, että päästäisiin nopeasti kokeilemaan ja nähtäisiin, mikä toimii, mikä ei. Sieltä voi löytyä ihan helmiäkin. Mä oon itse sitä mieltä, että me ei välttämättä edes tarvittaisi lisää rahaa, vaan jos me vähän suunnattaisiin eri tavalla, niin se ratkaisu todennäköisesti löytyisi ihan sieltä, koska rahaa me pyöritetään aika paljon näissä hankkeissa. Mä lyhyesti näistä meidän piloteista. Nämä on hyvin erilaisia. Nämä on molemmat nyt parhaillaan meillä pyörimässä. Nämä Paavo-pilotit on tarkoitettu maahanmuuttajataustaisille, jotka syystä tai toisesta ei ole kotokoulutuksessa. Ja siellä tehdään semmoista kokonaisvaltaista kartoitusta heidän tilanteesta, esimerkiksi terveyteen liittyviä kysymyksiä. Ja siellä on suomen kieltä ja yksilöohjausta ja niin poispäin. Toinen pilotti laitettiin reilu viikossa pystyyn tämmöinen sukupolvien välistä toimintaa silmällä pitäen. G-nurkka on Hämeenlinnassa tämmöinen kauppakeskus Goodman ja siellä on Hämeenlinnan kaupungin hallinnoima nuorisotila, joka on nimeltään G-nurkka. Ja siellä me ollaan aloitettu tämmöinen nuorten ja senioreiden yhteiset peli-illat perjantaisin 3 jälkeen. Ja tässä on yhtenä keskeisenä kohderyhmänä, ketä yritetään tavoittaa maahanmuuttajataustaiset nuoret. Se on lähtenyt erittäin hyvin käyntiin. Siellä on ollut tupa täynnä ja katsotaan sitä jatkoa.
mutta juuri tämmöisiä, että päästäisiin kokeilemaan hyvinkin nopeasti. Jotta me saadaan tämä kaikki pelittämään, niin meillä on luonnollisesti tolkuton määrä rahoittajia ja yhteistyökumppaneita. Tässä on meidän päärahoittajia. Näette, että se on täältä kuntatasolta lähtee valtiollisiin rahoittajien ja sitten aina EU-rahoitukseen asti. Lisäksi meillä on yrityspuolen rahoitusta. Hämeen Settlementillä on tällä hetkellä lähes 20 eri rahoittajaa meidän toiminnassa. Rahoittajien lisäksi meillä on runsas määrä muita yhteistyökumppaneita. Tässä on vain osa. Tästä puuttuu esimerkiksi työpolun meidän 10 työnantajayhteistyökumppanit. Mutta mä oon vähänkin laittanut teille, tuolla on oppilaitoskumppaneita, yrityskumppaneita, järjestöä laajasti. Ja sitten tuossa on muutama tämmöinen järjestöjen yhdistysten verkostoja, kuten SOSTE, Moniheli, meillä on kumppanuustalo, Silta, josta mainitsin, Linnaseutu, maaseudun kehittämispuolelta ja Ystävän kamari Forssan seudulta. Eli hyvin, hyvin laajasti tehdään yhteistyötä. Ja niin kuin näen sen myös, että näin se pitää ollakin. Tässä oli tämmöinen lyhyt katsaus. Lisää tietoa löytyy meidän nettisivuilta hämeensettlementti.fi. Ja siellä on myös meidän kaikkien työntekijöiden yhteystiedot ja heistä jokainen mielellään kertoo lisää meidän palveluista ja toiminnoista kiinnostuneille. Kiitoksia.